Se on toi rusko oranssi. Se on vähän niinku teikä manne. Rusko oranssi. Siellä lähet rusottavin poskin 70-vuotispäiviä kohti. No niin. Nyt se on. Nyt ei puutu kuin se fiikus sieltä takautuu. Ole siinä sitä kelta. Keltahapero. Ei ole. Niin keltahapero, juu vahvero. Joo, juu, muutama keltavahvero. Joo. Siehän ei kaikki ne haperot löysit. Punahaperot tai keltahaperot. Tässä on vielä. Psykologia lähestyy useita